Ouu, oh, yeah, tervetuloa taas tänne Long Darkin jännittävän maailmaan, jossa me ollaan tää helvetin jäässä kohta. Mitäs täällä oli? No niin, siellä oli painkiller, että musta ees katonut tänne mitään. Joo, sit tossa on tommonen juttu. Mikäs meillä oli homma nimitäs? Niin, mä tossa tapoin ton eläimen ja mä tein sit vähän leipää. Tämmöset leipää tehnyt vaan tuossa sapuskaa. Totta, mehän saadaan varmaan lisää sit miittiin, niin voitais ottaa nekin tosta harvesta. Se on joku ihana viesti tänne, kuulkaa. Mitä se viesti tänne on? Oh my god. Oh yeah. Noin. Okei. Okay. Tässä oli vissiin vähän pöhinää vielä jäljellä, niin voitaisiin nappaa tätä vähän. Kuulkaa. Eikö mitä hittoa? Tuolta. Kuukit. 31 minsaa jäljellä, okei. Okay. Olis meni mut vettä. How much? 2,5 litraa melkein. Okei. Okay. Let's cook it. I want to cook it, cook it. I want to cook it, cook it. Cook it! Nice. Fresh wolf meal. Sitten me voitais vähän ehkä sapuskoida siitä. Noin, sit pitäis vähän juoda. Meillä on 9 tuntia aikaa. Tästä näin ihmetettä elämää. Niin voitais lähteä menemään. 8 tuntia aikaa, okei. Okay. Mikäs toi on? Niin oli hanskat. Mä tulin. Tuolta päin. Muistelisin. Niin, voitais lähteä tänne päin. Onks tää joku polku jossain, missä voisit nyt päästäkin taloille päin? Mikä toi on? Onks noita semmonen heinäpale? Joo. Voitais jatkaa tonne päin, kun toi on tommonen niinku... Mikä toi on? Laiturin tapainen hässäkkä, niin... Itseasiassa onko se joku talo? Mikä helvetti tossa? Onko se kaatunut talo? Kiikarit tossa helvetin jeestäs. Ei toi mikään talo, se on vaan joku iso helvetin puuvissi. Alrighty. Tässä on selkeästi niinku tie. Ja mihinkäs päin se sit on mennyt? Se on tosta mennyt. No täällä onkin talo, mitkä on ihan paskana. Päästään tästä. Kuolemista päästiin. Tuo ylhää voisi ehkä ollakin jotain. Mä haluan katsoa, onko tää mitään... No kyllä me päästään ehkä täytyy ylhää takas tänne alas. Kerran vähän tsekkaa, onko tää mitä siistiä täällä ylhää. Onko tää joku tie? Ei ollu. Okei, tää on aika turha paikka vissiin. Mennään tänne. Joo, no aika huonossa jamassa noi talot. Mä katsotaan se vielä, mitä se tota... Snow shelter. 15 tikkiä, 5 klottia. How many clots do I have? 3. No mähän pystyn ehkä tekemään semmoisen. Okei, löytyisikö tää tätä siistiä? Punkhouses. Nää on aika huonossa jamassa. Näissä olisi kyllä puuta ihan hyvin. Tossa muuten klotti yksi. Hei, oliks tuolla? Ei ollu. Okei, tää on vaan tämmönen. Matkamme jatkuu. 7 tuntia aikaa. Pitäisikö näitä stikkejä kerää tässä matkan varrella? Ne ei paljon paina, niin... Tehän sit... Voisitte testaa tommoista... Iglu. Mikä helvetti se on? Toi pitää säätää. Otan tosta noin 2 keppiä. 3 keppiä. 5. 6. 7. Ja 8. Ja 9. Take it. Thank you. 10, 11 ja 12. Loput varmaan löytyy matkan varrelta. Tästä ne löytyy. Eiks niitä nyt 15? Tsekataan. Hetkinen, onks ne täällä näin? 14. Ja onks ne nyt oikeesti noit keppejä? Onks tossa keppiä? Alrighty.
Ai niin hei. Display. Pistä nyt tänne suomeksi tää, kun jengi on sitä niin paljon halunnut. Suomi. Konfirmi. Noin. Sittenhän tämmönen äänijuttu. Pistää musiikkia pikkasen hiljemmalle. Takaisin peli. No niin, nyt meillä on suomeksi tää aika rankkaa. Eikö tää kyllä hirveän paljon mennyt pienemmälle tää musiikki? Ainakaan oman korvaan kuulu. Tässä olisi kyllä erittäin siistin näköinen paikka toi mökillä. Täällä kyllä hirveästi näe mitä. Onks mun 15 tikkua on? Mulla on 4 noita. Onks mun mitään turhaa semmoista kuin mä paskoa? Haluaisin mä rikkoa mitään näistä? Pitäisikö tuulla ihan älyttömästi tässä kohtaa? Jatketaan me vähän matkaa. Meillä on kuitenkin 7 tuntia aikaa, niin jätään vielä. Mennään tonne päin. Tuossa tosi siis testaa toi Lumi Shelter. Kaus muuten sen tekemisessä kestää. Varmaan niin kuin 100 tuntia. Hirveä tuiverus. Mikäs tää tämmönen lumikasa tossa on? Ai se on vaan jotain lunta. Okei. Selvä juttu. Onks tää joku luola? Oh. Onks tää joku karhupesä? Mulla on huonoja kokemuksia näistä luolista. It's very dark in here. Okei, tää on vaan tämmönen. Ei vainoja. Ei mitä helvettiä. Ai, tosta se tiputtaa tommosen. Teekit. Taas tosta tommonen. Katsotaan vähän tän avulla, että onks tää mitään. Okei, joo, ei tää oo mitään. Tää on tämmönen luola. Siis tää on yksi semmonen potentiaalinen mesta. Mä haluan sen tyykin käteen. Mistä tuli? Kakkosesta. Mutta mä haluaisin kyllä löytää... ...tai muuta. No, nyt me mennään. Että home feels like 15 miinus. Kaikki on helvetin kylmä täällä tällä hetkellä. Sehän ei meitä haittaa, koska me ollaan supernainen. Ei kyllä hirveesti näe mitään, kun sille eteenpäin tietkään. Kovin on tommosta... ...tommosta. Joo, olisiko täällä? Täällä on hakattukin puita rikki. Täällä vois olla jotain. Täällä on ihmisen käsi käynyt. Tää on myös erittäin huono juttu, kun tällä ei tule. Niin ei hirveesti näe mitään. Tuleeko sieltä mitään vihollisia vastaan? Täälläkin luola. Onks tääkin kuin karhunpesä? Onks tää se sama luola? Menti vaan ympäri. Okei, what the fuck is this? Hiili. Kiitos. Voin mä ne ottaa. Tää vähän bugittaa. Musta tuntuu, että tää bugittaa tuko meistä. Okei. No onpahan hiiltä nyt. Pari kappaletta. Ne painaa ihan helvetistä, mut se haetta. Tuossa kyllä mukava lämmin tuolla luolassa. Mutta ei saa, että me mennään eteenpäin. Okei, mitäs täältä löytyy? Ei mitään.
Ah, mä olen 44% vissiin tutkinut taas meistä, kun aloitin tossa. Näinkö se? Okei, vähän viileä. Tällä näin. Ylös vaan alas. Mennään tänne. Täällä on kiva puu, kaatunut puu. Onks itse sitä kaatunut vai onko ihminen käynyt kaatumassa? Tuolla on mulla lisää hakattuja puita, niin mennään sinne päin. Seurataan tätä ihmisen käden jälkeen täällä. Voidaan löytyä johonkin makeisen paikka. Ehkä. Okei, se loppui siihen se käden jälki. Okei, mennään ylös. Tänne vaan. Wow, what? Ai, okei. Miten se tolleen? Oh, fuck man. Mitä mun pitää pistää? Hoidon haavan. Miten se tolleen nyrjähti? Omin tuonne muita. Jaahan, se ei tää kyllä näe mitään. Tossa olisi vähän suojaa tosta tuulesta. Tossa olisi semmoinen kuski, mistä olisi vähän keppejä. Mulla on aika kohmeiskin tää. Mennään vähän näyttää, katsotaan. Mennään tosta vielä vähän emotkaan, että olisi sitten oikeutta tuon kiven taakse, jos sinne pääsee. Katsotaan, siihen saisi tehtyä semmoinen... Tässäkään. Cold. Älä vaan. -16. On hirveä tuiverus. Tonne väliin melkein voisi tehdä. Paitsi tässä ei kyllä kuski hirveesti edes. Mä lähden. Mulla onkin nyt... Koalee. Tuo kyllä kovin hyvä paikka ei se ollutkaan. Ei kovin hyvä paikka ollut, joo. Ota vähän tikkuja. Älä maalita. Ihan hyvä meininki vähän. Okei, tää on taas kaatunut puita. Tai kaadettu puita. Jäätymässä. Oi vitsi, me kuntoutin puhuta. I need to find a place to rest. 98. Olisiko tossa hyvä paikka? Se on vähän tämmönen tuulen suoja tossa. Näkö olla paikka? What? Onks nyt joku eläin tapettu? Se on ollut perseestä tää juttu. Nyt tää kyllä tämmönen tää. Siihen. Tarvitsi tuon sytykettä. En tarvi. Okei, tehdäänkö me... 19. 40 minuuttia. Okei, nää onkin märkiä. Lipastetaan vähän tuommoista. Lumisuoja. 5 kangasta. Kehtaanko mä tuhoa jonkun sukat tyyliin tästä näin? Sitten tulee +4, 0.4 astetta. Joo. Hyödynnä. Haluan testata. Noin. Ja nyt. How do we do this? Ei ton.
Lumisuoja. Okei. Miten tää toimii? Niitä pystyy rakentamaan. Tää ei saa olla tässä äsken. What? Jossain tässä on hyvä kohta kulma. Jee! Onks tää vörtti? Mulla tehdään semmonen. Okei. Okay. Ai vitsi, tää sammuu. Voi helvetti. No, napataan tossa vähän. Paljon se 4 tuntia aikaa. 7 tikkuu pora-osiinkoon. Käydä vähän katto, mitä on. Tää on kun näköjään paikka. Näkyyks tää mitä? Kuitenkin 4 tuntia aikaa vielä. Päivänvalo. Okei, tuolla on aika helvetissä susia. Etänä mitä? Tää on kunnon mesta. Tos mut mun... puu. Mikäs siinä muuta on toi? Tää on jäbä. Siinä on mitä? Sen backpacki on tohon. Sieltä hän löytyy taistelumuona annos. En tota mun takki. Siitäkin jos on kivasti noin... Mä vitsi jäänis. Ah, could just lay down and have a little sleep right here. Onko mun kamat vielä jäässä? Tehdäänpä uusi nuotio. Tuohon. Ups. 95%. What? Todennäköisyys 0. Tää tulee niinku 95. Sitten saata se. Mun kumminkin on tästä lampuöljyä silleen miljooni. Noin! Let's put some setri halkoter. Noin. Ja vähän tikku. Vähänkin tikku. Siinä on meininki. Joo, sit me syödään. Ja juodaan. Syödään toi pois. Oho, siin, niin joo, ihan sama. Olis kyllä voinut säästää. No joo, menipä nyt. Noin. Pystyykö tänne vaan mennä nukkuun? Pystyykö se purkaa? Pysty. Cool. Katsotaan muuten se paita, mitä mä löysin. Okei, nää on aika märkiä noin mun nykyistä. Missäs tossa? Noin, menen sinne. Tule päälle. Alrighty. Ei muuta kuin... käytä. Käytä. Use it. Nice! Miten tää toimii? Pystyykö tää nukkuu? Onks tää vaan tämmönen? What? Vai onks toi vaan niinku tommonen... niinku tuulensuojatyyli? No joha on. Sale olisi voinut toimia paremminkin, mutta nyt. Tuo on väärä paikka. Pistetään Pedrol tohon noin. Sitten toivotaan, että elämä ei lopu tässä yön aikana. Noin. Mitäs tää tapahtuu? 1 tunti pimeät jäljellä. Vennataan tunti. Alright. Okay. Got it. Something to drink. Koko ajan joku vikana. Tuota vettäkin olisi mun tietenkin sulattaa, mutta kyllähän me riittää vettä. Pick it up. Sitten lähdetään.
Alrighty. Pitäis mekin jättää tää episode tähän näin. Löydettiin tämmönen uusi näköala paikka tästä näin. Testattiin vähän lumisuojaa, joka oli turha. Ja sitä rataa lähetään johonkin päin. Vaikka jo tonne päin takaisin. Sitten mennään tonne. Mut joo, ei muuta, mutta kiitos kun olitte taas mukana. Ja nähdään taas ensi kerralla. Ja tehdään sieltä tästä taas siistiä. Jatketaan matkaa eteenpäin. Ja ihmetellään maailman menoa. Joo, ei muuta, mutta nähdään seuraavassa episodissa. Ja moro.